Morjesta vaan ja tervetuloa uusimman Tube-videon pariin. Tänään vuorossa siis GUA-jakso, missä käydään läpi meille tulleita lukemattomia kysymyksiä tuolta TikTokista. Niitä on aika paljon. Niitä on paljon. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä taas näin teidät. Se on hyvä. Saattaa muistakaa moikata, kun näette. Moikataan niin takaisin. Jos näette liikenteessä, niin kumpa kättä lippaan. Ootko kokeillut Rossilla ajamista? Muutamia kertoja. Mulla taas muutaman kerran ajanut crossipyörää nuorempana. Ei noto. Liian köyhiä lasia. Niin. Aivan liian köyhiä. Onko sulla ollut muita mönkiä merkkejä kuin CF-moto? Aloita siihen. Mulla oli ensimmäinen mönkiä, niin se oli 300 kuutioinen Polareksen Hawkeye. Ja loistava mönki. Ja sitten oli se, mutta on 600 ja nyt tosi puolikas. Mä ostin 250 Symiin sen takavedon ja sitten oli nelipuolikas Dinlin crossimalli. Tai tieliikennemalli, mutta crossimönkkäri. Se oli kyllä räväkkä peli se Dinli. Milloin YouTube-videot tulevat? Tässä paraa aikaa. Jatkuvalla syötä. Onko sulla vaimoja tai lapsia? Lapsia, ei vielä vaimo. Tyttöystä. Tyttöystä. Mulla oli lapsia ja vaimo, nyt mulla ei enää lapsi. Jos tiedät, mitä tarkoittaa. Kastuuko teillä vaatteet, kun ajatte? Kastuu. Aina. Aivan läpimärkänä joka kerta. Onko teillä snorkkelit CF-motossa? Kyllä löytyy. Sulla on se ihan virallinen sari. Alkuperäinen. Se siirtosetti. Niin, mulla on vähän patentti. Osaatko ajaa kahdella renkaalla? Vähän se. Mutkassa vahingossa. Kyllä. Paljon CF-moto oli bensaa? No, voisi vielä enemmänkin, voisi vielä vähemmänkin. Silleen keskimääräisesti aika. Se joku 20 tai 25 litraa ajopäivää. Kyllä. Ehkä suurin piirtein. Varmasti näin. 30-40 euroa kun vetää koko päivä, niin maksaa ilo. Talvella vähän enemmän kuin renkaat tahtoo jauha sillä niin paljon. Monta kertaa vinssi mennyt poikki? Vinssi ei ole mennyt onneksi poikki, mutta vinssin naruja on mennyt useita kertoja. Syymä varsin, niin mulla tuo aina katkeaa. Toki se aina minun vinssaa niillä silloin. Miten telat vaikuttanut kulutuksessa? No, kyllähän se vähän pahentaa sitä kulutusta vielä entisestä. Että se puottaa niitä välityksiä ja telat automaattisesti. Niin sitten kun ajaa sitä 680 niillä teloilla, niin kyllähän se kone tahtoo immestä. Joo, sitten on laittanut vilkees, että milloin kelkat alle? Ei tuu omaa kelkkaa ainakaan tänne päin Suomeen enää ikinä. Niin, koska köyhiä? No mulla on kahtena talvena ollut kelkka ja se kun ajopäiviä on järkeviä ja se alle 10 täällä, niin ja reitit on ihan paskata. Ei tuu. Mitä mieltä koppimönkijöistä? Loistavia verkkiä. Tekis mieli hommata. Mä oon vähän liian iso niin. No mikä ainakin noihin CF-moton mennä käynyt koeistumassa, niin nämä Z-Forset ja muut, niihin ei oikein tahon mahtu. Onko CF-moto neste vai puhallin jäähdytteinen? Neste jäähdytteen, siihen nämä nykyisin kaikki. Neste jäähdytteinen, jossa on puhallin. Oletko käynyt ajamassa Ilomantsi Enoseudulla mönkijällä tai kelkalla? Aika vähän. Mä oon joskus. No, siis käytiin me silloin, sehän on kato Eno läpi ajelittiin talvella sinne Ahvenlammen laavulle. Silloin ollaan ajeltu. Polaris vai Can-Am? Paha kysymys. Kauhean paha kysymys. Varmaan molemmat pitäisi ottaa. Niin. Se olisi se tonninen Polariksen se scrambleri ja sitten tonninen Renegade vierekkäin, kiva nähdä testi. Joo, ja sitten hirveän hinkoista tommonen 6x6 saakkana, niin tonninen. Niin. Mutta ollaan köyhiä. Edelleen. Kuka ei ole vielä halunnut sponsoroida meille hirveästi? Saapi lähettää noita mönkijöitä meille. Joo, mitäs täällä sitten? Vetäkää drag racea mönkkäreillä asfaltilla. Ja vähän vedettä. Vähän vedettä. Mä luulen, että siinä oli suuri osa noista. Joo, eli muutama spessukyssäri.
Yritättekö vittuilla oikeille miehille, että Kanami jää YMS? Ekaksi CF-moto on kiinalainen, toiseksi se on vitun ruma. Se on juurikin näin. Se on just jos, näin. Jos on sitä mieltä, niin silloin se on näin. Niin. Toisaalta mekin ollaan rumia, ja me ollaan kaikille vielä köyhiä. Niin. Mutta ei kiinalaisia. Niin. Mutta aika lähelle kuitenkin. Niin. Missäpä asutte kautta ajelette? Mehän asutaan täällä Itä-Suomessa, Joensuun kupeessa, paratiisissa. Ylämyllä on paratiisi. Sitten on hyvä kyssäri. Onko teidän mielestä CF-motoissa mitään huonoa? On näistä huonojakin asioita näissä. Varmaan ensimmäisenä se paino. Joo, paino. Paino suurin, on suurin. Suurin. Sitten on muutamia omia lapsentauteja, joka merkillä on omia. Niin ei nääkään viattomia ole. Että... Eikö myö? Ei myö. Miten saatte nuo pois metrin hangesta? Ei se kuin aijaa. Vinssillä. Vähän vinssillä auttaa. Jep. Onko kertaakaan uponut jäihin silleen, että jos päässyt pois? Joo. Ei jäihin, mutta... No meihän opposin jäitten läpi sillä 600-asella silloin. Ja... Semmoinen aika tuttu lätäkkä oli, mutta siinä olikin kemmällä tullut aika paljon vettä. Ja... Sehän imasi jopa paikkaa sitä, mutta ajamalla kumminkin kotiin ja sitä pyöriteltiin siellä ympäri ämpärin, saattiin koneet pysyksi väestä ja siitä ei kun öljyn vaihtaa. Joo. Sitten paljon kysytään, että mikä moottori on CF-motossa? Näissähän on ihan CF-moton omat suunnittelemat ja valmistamat moottorit. Meillä on Vetvinit näissä isommissa ja pienemmissä on sitten yksi mukiset koneet. Ja tosissaan KTM omistaa aika ison osan CF-motosta. Ja jos kuvitellaan, että KTM:n huippuinsinöörit ei olisi millään tavalla tekemissä CF-moton kanssa, niin kuulostaa aika naivilta. Eiköhän siellä yhteistyötä aika vahvasti. Kyllä, mä uskon kanssa. Luulen näin. Eiköhän tuo purettuna nuo koneet verrattuna esimerkiksi Kanamiin, niin ne ei oikeastaan ero toista millään tasolla. Ei niissä isoja eroja ole. Että... Aika yksinkertaisia tuommoiset matalaviritteiset ylitahtikoneet kummissa. Niin. Ja harvoinhan niin kuin koneissa on eroja. Harvemmin näistä koneet menee mönkiöstä. Niin. Kyllä ne yleensä on nuo perät, mitkä siellä sitten prakailee. Sähköt ja... Kaikki muu sitä ympärillä. Kaikki mikä voi hajota moottorin ympärillä, yleensä jossain hajoaa. Kyllä. Hei, tää oli tän näköinen QA. Kiva kun katsoit tän videon. Pistäkää lisää kyssäreitä niin tähän lisää käteen. Niin, kyssäreitä voi laittaa tänne tubeen tai TikTokiin tai IG:seen tai... Meillä ei muuten vielä IG-kanavaa. Ei niin. Pitäisikö meidän tähän IG-kanavaan? Pitäisikö meidän tänne tehdä? No, ehkä. Mutta tosta saat ehkä kanavan seurantaan, tosta voisit katsoa lisää meidän videoita. Heippa. Se meni hyvin. Miten kehityt esiintymisessä? Ammattimies. Sieltä tappu se uijoista.